Kuule nyt. Saanko mä nyt puhua sinulla? Voitko sinä olla täydellinen ihminen? Voitko sinä olla täydellinen, hyvä, herkkä, lämmin, ystävällinen, kaikille ystävällinen ja ymmärtävä ihminen? Siis sinä, joka kuuntelet täältä pimeydestä. Tätä pimeydestä kuuluvia ääniä, jotka minä sinulle puhun. Ymmärrätkö sinä? En ole löytänyt sinua. Sinä et ole löytänyt minua. Et ole tullut koskaan soittamaan minun ovikelloani. Sinä. Et ole tullut koskaan soittamaan minun ovikelloani. Etkä tiedä, missä minä asun. Ja olen asunut jo monessa paikassa. Eikä sinulle ollut koskaan tullut mieli tai halu lähteä etsimään, että missä tämä ihminen asuu. Että tämän ihmisen kanssa minä haluaisin niin kuin keskustella. Tämän ihmisen kanssa minä haluaisin luoda kenties ihmissuhteen tai löytää ja kysyä häneltä, että mitä hän oikeastaan ajattelee. Mitä hän oikein on tekemässä tällä hetkellä ja mikä on hänen todellinen luontonsa? Ymmärrätkö? Oletko sinä koskaan lähtenyt niin kuin yökausia niin kuin etsimään omaa luontoasi? Oletko koskaan lähtenyt etsimään omaa itseäsi? Mitä siinä on sitten käynyt? Sen vain sinä tiedät. Mutta minä istun täällä pimeässä huoneessa ja ajattelen sinua. Aivan oikein. Minä ajattelen sinua. Monta vuotta minä olen kulkenut ties missä ja olen etsinyt sinua, koska olisin halunnut keskustella sinun kanssasi. Olisin halunnut löytää jotakin, mikä olisi meillä yhteistä. Jotain, mikä on herkkää ja kaunista. Koska kaikki se, mikä on herkkää ja kaunista, on minulle tärkeää ja arvokasta. Ja mitä siinä kävi? Minä jäin tänne yksin. Sinä et välittänyt tutustua minuun ja et halunnut kysyä, että missä minä asun ja mitä minulle kuuluu. Minä olin kiinnostunut sinusta, mutta sinä kulit pois. Sinä menit omia menojasi. Sinulla oli omat halusi ja toiveesi ja päämääräsi. Mutta edelleenkin minä täällä istun ja odotan sinua ja on minulla pieni joku semmoinen haave ja toive, että
Kyllä minä haluaisin näyttää sinut. Haluaisin koskettaa sinua ja minä uskon, että uusi ihmissuhde on mahdollinen. Että me vielä jonakin päivänä löydämme toisemme.